viemään tuonne Kauheeta Kotkaan ja kirma. sitten olisi joutunut kauheita Vihainen Mirri. Terve. Vihainen Mirrikö? Oi ei. Toi on kyllä jänis. Ei mä nyt... Ei mä nyt tosta puhuta. Kun se rusakkoa karkuun. Eikö se oli semmonen... Takarauta rusakko kiinni. Hyvä, että sä tosta Jeesus, hyvä sun kulkuhetke. Siitä. Tuosta otan ja tuosta. Oh yes, daddy. Fuck me. Joo, täti. Joo, no me tonne odottamaan. Mene tonne odottamaan nyt. Tää on vittu käsky. Pysyt siellä sitten. Jumalauta jätti mukaan. Ootteko te ikinä syönyt paskaa? Mitä vittua? En oo kyllä syönyt. Okei. Oot sä syönyt? Suosittelen. No, joo, oon. Miten tuo näyttää veeltä tuossa alla? Missä alla? Siis tuossa kuvaansa, missä me ollaan, niin näyttää ihan, että tuossa olisi vettä. No siinä on vettä! Missä? Tuolla meidän edessä on vettä! No vittu niin muuten onkin, juu. Niin saatana kopsa! Ja metallipurkki, voisin sua heittää päähän sille. Mitä vittu? Vittu, että kakka pörisee välillä pönttöön. Onko teillä ikinä ollut sellaista, että olette käynyt paskalla ja paska ei vaan saatana lopu? Sitä vaan tulee ja tulee ja tulee. Nyt jumalauta, nopea se törppä kelko vältä kerjata! Se on tyhjä. Nyt ylös. Ja tämmösessä on niinku mitään järkeä. Nimi Laita raudat. Ja toinenkin kaveri. Käsiä. Moi! Mä sain tossa uuden Jopon synttärilahjaksi, niin voiko sä laittaa siihen tarrasarjan, please? Ja pinnapillit ja totta kai keulakulma kanssa. Onnistuuko? Please, mä pyydän. Ei valitettavasti meiltä. Ainetta. Jarkki, muistellaanpas menneitä. Joo, ei enää, ei nyt. Haista paska. Minun pitää lähteä sairaalaan ne vuorot. Onko kaikki? Onko kaikki? Takakontis bensakanisteri, kädet öljys. Älä! Siinä. Taipalla me tuu alaspäin tällä hetkellä aika helvetin lujaa. Kato, tippuu! Mikä tekee sulla tuon pesäpallomailla? Innokas fani. Tiedätkö kuin monella Minkä fani? pesäpallo? Niin sen takia kannat muuten vaan mailaa sitä. Niin. Fanitat sitä, eikä joku fanipaita, jonkun joukkueen Tiedätkö, tiedätkö kuinka moni ihminen kantaa kortonkia mukana aina vaan seksifaneihin? Hyvät päivää.
Tää piti olla laiska ja hidas, mitä helvetti. Jos pitänyt ottaa näin pieniä sortseja, kun mun kivekset menee näistä ulos koko ajan ja lyö penkkiä vasten. Joka ajanko perseensä. Ole.